Alueen väkivaltaisuuksissa on kuollut satoja tuhansia ihmisiä. Ruotsi on noussut 20 suosituimman turistimaan joukkoon. Pohjola kiinnostaa nyt etenkin reppureissaajia. Nämä varaavat majoituksen toistensa sohvilta ja vieläpä ilmaiseksi. Reilu 2500 matkailijaa maailmanlaajuisesti, Ruotsin suomalaisiakin toista sataa. Verkoston nimi on Couchsurfing. Päätä mihin haluat matkustaa ja etsi kohdekaupungista itsellesi isäntä tai emäntä. Oh, are you Jona? Yeah, I'm Edgar. Hey, nice to meet you. Nice to meet you. Yeah. Sao Paulosta Brasiliasta kotoisin oleva Edgar Batista tuli muuttokuormansa kanssa Tukholmaan polkupyörällä Skotlannista asti. Hän on majoittunut matkan aikana useiden kymmenien ihmisten sohvilla, mutta lähettää mailia vain ihmisille, joiden profiilit ovat kiinnostavia. If it's someone that I don't feel comfortable, then I prefer to go to a hostel or to change the place, because I think is the whole project, the whole page or the whole system is about to be confident, to believe in people. If some situation happens, I just move and I have my tent. I carry my tent on the bike. I don't have a problem with that. Yeah. Mikäli itse ehdin reissuun, voi vieraita vastaanottamalla tuntea, kun olisi itsekin matkan päällä. Ketään ei ole pakko ottaa. Jokaisella on kuitenkin oma kuvansa ihanne couchsurfaajasta. Sellainen couchsurfaaja, jota löytyy profiilista jotain mielenkiintoista. Sellainen, joka kertoo itsestä ja siitä, että miksi on lähtenyt minnekin paikkaan ja on valmis ehkä antamaan tässä koko reissulla jotakin ehkä tänne isännällekin päin. Niin kuin tässä kuitenkin ajatuksena on se, että jaetaan omia kokemuksia ja omia tietoja ja taitoja. Mutta kun aikuiset sinkkuihmiset tapaavat toisensa, on pakko kysyä, liittyykö couchsurfaamiseen myös eroottisia jännitteitä? Yeah, that's the point. Maybe some tension. We are human beings. Yeah. If something 10 kuuma